sillansuunnittelun erikoisosaaja ja asiantuntija. Olen ollut viemässä suomalaista sillansuunnitteluosaamista maailmalle. Toimin edelleen kansallisissa ja kansainvälisissä niin asiantuntijaelimissä. Opiskelu oli 1970-luvun lopulla tiivistä ja yhteisöllistä. Valvottiin öitä ja tehtiin harjoitustöitä yhdessä ja vapaa-aikana sitten otettiin asiat vähän rennommin. Oulun yliopistossa oli osaava ja asiantunteva opettajakunta. Vaativilla kursseilla ja harjoitustöillä pakotettiin opiskelijat oppimaan perusasiat. Se oli parasta, mitä voi tulevalle insinöörille antaa. Nyt vuosien jälkeen tavatessamme opiskelukavereiden kanssa tuntuu hyvältä. Yhteiset muistot yhdistävät ja me olemme todella hyviä kavereita läpi elämän. Merkityksellisin hetki alkutaipaleella oli ilman muuta jätkänkynttiläsillan suunnittelu ja rakennusvaiheessa vinoköysien asennus ja jännittäminen. Olin silloin nuori insinööri ja tällaisia siltoja ei ollut Suomessa aikaisemmin rakennettu. Se oli kova aika. Työ ja kansainväliset tehtävät ovat vieneet lukuisiin maihin. Merkityksellisin on varmasti Intian Chenab-sillan suunnittelun vetäminen. Se kesti pitkään ja oli vaativa työ, kansainvälinen työ. Siltä avataan keväällä 2025. Toivon olevani siellä paikalla. Mielestäni keskeistä onnistuneen projektin kannalta on hyvä yhteistyö, jossa kaikki osapuolet toimivat yhteisen hyväksi. Sillan suunnittelu perustuu vankkaan insinööriosaamiseen. Kun kaikki normit ja laskelmat on tehty ja suunnitelmat piirretty ja kun ruvetaan rakentamaan siltaa, niin silloin pitää uskoa ja luottaa siihen, mitä on tehty. Loppujen lopuksi uravalinnassa kannattaa aina kuudella sydämen ääntä. Minä olen Pekka Pulkkinen, Oulun yliopiston vuoden alumni 2024.